Eli moikka vaan kaikille, se on Kage25 täällä taas ja tänään tehdään Q&A. Ja meillä on täällä vieras. Terve! Moi. Okei. Eli Q&A pikkuveljen kanssa. Te olitte laittanut mulle Instaan kysymyksiä, johon me nyt vastaillaan. Eli aloitetaan. Ensimmäinen kysymys. Onko Urho metsä? Mä olen metsä! On. On. Niin kuin hän itse sanoi. Toinen kysymys. Mikä on sun lempiväri? No mä voin vastata eka. Mustaa ei lasketa väriksi, tai kaikki ei laske sitä väriksi. Se olisi muuten, mutta sit varmaan joku turkoosi. Joulunpunainen. Joulunpunainen. Sitten MP-koulu. Hyvä. Ihan ok. Parempi. Okei, millä editoit? Millä editoit? Mä editoin Final Cut Pro-ohjelmalla ja sen saa Mäkeille hankittua. Ja minä, jos mä teen jotain ihan, jos jotain mun iPadille ja mun videoita, niin mä käytän iMovia, koska ei mulla mitään muuta. Eli hän käyttää iMovia. Okei, missä käyt parturissa? Minä en käy parturissa. Mun äiti leikkaa hiukset. Mä en oo käynyt parturissa, vaikka mä haluun ananaan. Ananaan. Okei. Okay. Oletko raheitten kuningas? Kuningas of raheitten. Tietenkin mä oon. Tietenkin. Milloin aloitit tubaamisen? Ensimmäisen videon mä tein 18.4.2016. Ja ensimmäinen vlogi tuli 16.10.2016. No että tulikohan niin sitten niitä videoita kesälomalla? Eli eka video tuli noin 8 kuukautta sitten. Seuraava kysymys. Onko laamat kivoja? Ne ei vaan oo kivoja. Mä oon laama. En mä tiedä, en mä oikeena nähnyt laamaa. Kyllä sä oot. Mä en edes muista, mikä laama on. Okei, se on eläin. Mä laitan nyt kuvan laamasta. N-Y-T. Nyt. Se. Eli tollanen on laama. Okei. Roustaa kuis, mä käytän sanoja jääkaappi, undulaatti ja oksennus. No niin, nyt lähtee. Sä haiset yhtä pahalta, kun se on jääkaappi, johon sä oot oksentanut undulaatin. Undulaatti on tullut sun tätä puolesta. Se on tullut yhtäkkiä jääkaappi. Mikä on ärsyttävintä kuismassa? Se, että se haisee ihan siltä, kun se olisi oksentanut undulaatin sen jääkaappiin. Älä kaiva nenää! Okay.